Moi, se on Selkku485. Jos tykkäätte tästä videosta, niin painakaa peukkuja, jos olette uusia kanavalla, niin tilatkaa. Mutta me ollaan, ja tää on mun 200 tilan spesiaali. Mutta me ollaan jo pystytetty teltta hienosti. Hienosti metsässä. Vähän ruokailuity jälkeen. Ruoka. Ei oo kyllä mitään. No hyvä. Mutta me syödään ja sitten mennään telttaan ja tehdään jotain ja sitten jatkaa jossain vaiheessa kuvauksia. No niin, kello on niinku tulee 9:30. Me ollaan vähän tehty puhelimella vähän sitä sun tätä ja syöty ja sillään niin. Että näkyy vähän se, että millaista täällä on. Me ollaan tällaisella, jossa näkyy, tuossa on peltoa, mutta kukaan ei näe. Tuo on tolleen. Jaa. Ei nyt alkaa sitä vettä. Ja jos kukaan ei näe tuoltakaan, niin tuossa on meidän. No, en mä tästä paljon muuta keksikään. Aamulla. No niin, moi. Nyt ollaan häkätty. Kello tulee 8. Ja tuon kaveri on nukkumatta. Tosiaan tuossa yhden aikaan yöllä alkoi sataa vettä. Niin vähän sen kastuu. Mutta ei sen enempää. Ei siis kauhean pahasti, mutta vähän se. Ja niin poispäin. Ja sitten sinne tehdään jotain ja saadaan lähteä jossain vaiheessa kävelemään vähän tätä mettää läpi. Ehkä tekee jotain. Me jatkan kuvauksia jossain vaiheessa. Se on siihen asti. Moi moi. Eiköhän täältä jotain löydy. Katsotaanpas, mitäs täältä löytyy. Mennäks tonne? Täällä on noit kalliot. Vähäsen vettä, mutta ei saa aittaa vaikka kennät vähäsen kastuu. On vähän kämpimistä täällä, mutta mennäänkö me tohon? Mistä siihen pääsee helpoita? No, eikö se selviä aina vaan sillä, että kattoo, että mistä sinne pääsee? Tässä näyttää helposti pääsevä. Jopa tälleen yhdellä kädellä. Tuukse. Jahan se on linnunpentti. Tällaista. Täällä. Siellähän paistaa aurinkokin. No. Ja siellä menee juna. Vähän se ollaan kekattu.
Mennäänkö mä alas? Mennään vaan alas. Tosiaan nyt me laitetaan ruokailujutut. Täällä meillä tehtiin makaroni. Täällä meillä on molemmilla pihvit. Tässä on mun ja täällä toisella puolella samalla lailla. Mut päätin kuvaa välillä tällä se, missä me laitetaan ruokaa. Niin me syödään ja silleen pois. No niin, nyt ollaan teltassa. Tietokone ja nätti päällä. Ei oo kyllä sitten mikään pakasnetti, mutta jotenkin saadaan pelattua. Mutta jatkan myöhemmin kuvauksia. Meillä on best. Kuvataan sammakkoa tähän videoon. Vähän osittiset häikätse, mutta me ollaan saatu pakeen hyvää kuvaa tästä sammakosta. Siis tää ei liiku. Tää on ollut tässä joku yli 5 minuuttia. Paikoilla eikä vieläkään säpsää. Näihin hakee kamerankin tuolta. Tuolta kaukaa telttaakaan ei ole. Aika vaan pääsee kuvaan näin läheltä sammakkoa. Mutta jatkan kuvauksia jossain. Moi. Moi, nyt meillä kävikin silleen, että se mun toinen kaveri, niin se joutui lähteen. Ja me ollaan tosiaan, mehän tultiin eilen ja eilen oli perjantai, tänään lauantai. Mä ajattelin, että me ollaan vielä huominen. Eli nukutaan vielä yksi eli sunnuntaihin. Niin mulla vaan vaihtuu kaveri, niin odotellaan nyt sitä. Tosiaan me laitettiin tuossa ruokakin ja kaikkea muuta. Mutta mä en vitin oikein kuvaa, kun mä vähän niinku kuvasin eilen siitä, kun me taas sitä pihviä kriisiin. Niin. Mutta tosiaan odotellaan nyt hetki sitä ja toivotaan vaan, että tänä yönä ei sata, koska kun viime yönä sato, niin ja siis silloin viime yönä sato kaatamalla, niin tuli ihan vähän tellan läpi. Makuupussi oli vähän kostee. Sitten ei muuta. Mutta mä olisin katsoa, että jos mä saan intron tähän, mutta mä sitten myöhemmin kuvauksia. No niin, nyt me ollaan häkätty ja sitten kohta otetaan laittaa aamupalaa ja ajattelin kuvata vaikka se puolella näitä. Se olisi nähty hyvää. Mutta tosiaan tää on vähän eri paikka, jos me jatketaan kuvauksia, koska tuolla metässä me oltiin eilen illalla siellä. Sitten kuuluu kaksi vähän, ne kuosti laukaukset, ne ei ollut, ne oli vaan raketteja. Ilman sitä loppuu juttua. Mutta mä jatkan kuvauksia jossain vaiheessa. No niin, nyt me ollaan kotona. Ja siispä me syötiin ja silleen poispäin ja sitten niin ja nyt mä oon kotona ja alan varmankin striimaamaan niin tietenkin editoin ne kana tänne. Ja sit jos on aikaa, niin sit mä striimaan, mutta niin poispäin, niin jos tykkäsit tästä streamista,
videosta, niin painakaa peukkua. Jos olette uusia kanavalla, niin tilatkaa. Mutta moi moi!